Tänään meidän kanssa on toi Amir. Me skämmätään. Jep. Drop games, no scam. Ja saa ehkä suomeenkin. Puhuu vaan suomeenkin. Jep. Droppaa hattu. Se droppaa. Se olisi tässä. Ei vittu, mitään PCtä. PC.com. Hyvä. Meitä pyydettiin. Ei tarvitse, kun mä teen PCn. Me yritetään saada bannit provista. Jep. Tai ei haluta. Ei me haluta. Noniin. Mut skämmättiin devilit. Mä oon aika vihainen. Vaan niitä mut skämmättiin TL ja... Jep. Sulta skämmätti devileitä ja DL 50. Joo. Tai siis 58. Joo. Niin, oleksikin. No niin. Kutsutaan tää tyyppi. Pelk Salma DL. Siis Salma DL. Ai kuvan on. Pelk Salma. Ei pala. Se on vaan samassa koulussa kuin me. Anna Wizard. Ei. Anna saatko. Tässä. Anna Kalaki. Ei. No ei. Anna jotain. Anna vielä se paita. En anna. No niin, otetaan tyyppiä. Mä droppaan vaan tän jotain. Anna jotain vaikka jotain arvokasta, sitten mä droppaan sen arvokan. Tuu sitten se, droppaan myöskin. Saatan kala. Noin. Anna takaisin. Joo. Mä droppaan ne jo nyt. Älä vielä, jos tulee tyyppejä, niin sitten. Droppa vielä jotain arvokasta, että voi. Kato. En mä enää. Sitä lagia, ei tää lagaa, mutta... Meitä pyytää tyyppejä. Ei tarvitse. Ei tänne tuu. Koska tulee. Mä haluan mennä sitten. Älä mene sitten, mami. Se tietää, että on sit skänni. Mä menen hakemaan. Oota siellä. Meillä on maahan saunaa. On vielä Siellä siellä. on oikein kuuma. Häh? Siellä on oikein kuuma. Tää on kaikki oikein nuubityypit. Hanka tänne. Tai toi kenellä on. Oota, onko toi Jonsku? Eikö? Joo, sulla on. Oota, pikku hetki. No niin. Nakkarit. Älä paina. Nakkarit tässä. Minä kuittaan, kerro Topiaan. Maassa. Nakkarit FC. Laka, mihin sä menet? Noniin. Nyt on nopea. Nopea. No niin. Anna nyt noin. No niin. Droppa joo. Palkinto on... Mitä toi on? Noin. Ota se... Häh? Noin. Toi droppaa. Tietysti. Voitit. Anna ne joo. Joo, sitten anna.
Head. Band. Niinku band. Haista paskaa. Mä lainaan tätä tämän aikaa. Droppa ne molemmat tänne. Et sä voit droppaa jotain. Niin. No nyt droppa kaikki. Ai niin, ota. Lieks vasen? Eiku oikein. Voi varmaan leikaamaan. Ota. No niin. Asettaa. Kiitos. Lisää. Mut mun pitää ottaa se visarshop, että mulla on jotain dropattavaa. No niin, mutta anna se kalaa. Siis mulla ei mitään Nopeesti, dropattavaa. Sä bännisit mut. Tein joupan. Joo. Mihin mennään? Skannataan tää Game. Otaks mä siis tän tyypin? Sulla on se tyyppi, kuten nimi on toi. Mä otan tän tyypin. Joo. Täällä, tuo tyyppi. Huomigame on kyllä. Älä sano, että oot. Älä. No nyt se lefta on. Arvo sinne. Ja sit leftan mut eka. Kosan champagne tehty. Vaikka kun ei peli. Paska. Hei Jesse on täällä pelissä. Mä tuun sinne, mikä nää? Seed Recipepelta. Mitä täällä nyt on? Gate Crystal. Okei, moikka YouTube. Moikka YouTube, nää seuraavassa videossa.